May all your dreams come true. Toivottavasti olette todella olette lähettäneet Johanna Tukiaiselle ja tai hänen siskolleen Julialle viestejä. Joo, niin kuin sanoin. Selvityksessä ei ilmennyt mitään sellaista, mikä asettaisi ministeri Kanervan aseman kyseenalaiseksi. Kokoomuksen puheenjohtaja Katainen soitti Brysseliin europarlamentaarikko Alexander Stubbille. Mitä? Moni suomalainen varmasti miettii sitä, että minkä takia miehelle, joka on hoitanut työnsä hyvin, ei anneta vielä kerran sitä viimeistä mahdollisuutta. Tätä minäkin olen miettinyt. Minua tullaan varmasti syyttämään taipumisesta tiedotusvälineiden ja lehdistön. Oi. Venta, Jahar, du har en fråga, fråga. Musta liimaa minä kiva. Se on hyvä, että puhuu myös suomea. Musta se on ihan kiva, niin, kun nimi on Alexander Stubb, niin siinä on tietysti mukava, että hän puhuu myös suomea. Kiva kieltä. Not. Stubb! Missä luurat? Ulkoministeri Stubb! Tuu esiin! Safka täällä vaatii sun eroa! Tänään mä kirjoitan siis kaikki näihin ulkoministerin vieraskirjoihin. Esimerkiksi Hillary, kun Condoleezza Rice vierailu, Jenkkien ulkoministeriön vieraskirja, Increase the Peace, Musta on jo. Mä tein sen kyllä Georgian sodankin aikana. Sen sijaan meidän nykyinen ulkoministeri Alexander Stubb, hän edustaa jotakin muuta kuin rauhanpolitiikkaa. Hänen politiikkansa on hämmästyttävän poukkoilevaa. Hänellä on kova kiire viedä Suomeen NATOa. Puhemies, olen täysin samalla linjalla pääministerin kanssa. Sekä edustaja Heinäluoma että edustaja Kiljusen kysymyksessä oli minusta sellaista uussuomettunutta ilmapiiriä. Ääni kuuluu vahvana sen puolesta, että Stubb saadaan vastuuseen teoistaan Suomen ulkoministerinä. Hei, NATO jatkaa muutosta kylmän sodan puolustusliitosta laajan turvallisuuskäsitteen yhteistyöjärjestöksi. Stubb ja ulkoministeriö luulee siis voivansa tulkita Venäjän lakeja ja viranomaispäätöksiä paremmin kuin venäläiset. Mutta vaikuttaa pikemminkin, että kun Stubb ja Vanhanen menee maailmalle, niin kumpihan siinä on, kumpaakohan siinä viedään pässiä narosta. Ja Alexander Stubb on viemässä Suomea turmioon ja vienyt Suomen Venäjän kanssa törmäyskurssille. Me vaadimme, että Alexander Stubbin on erottava välittömästi ulkoministerin tehtävistä. Eroa Stubb! Eroa Stubb! Eroa Stubb! Eroa Stubb! En tiennyt, että mikrofonit oli päällä, mutta kun ne näköjään on olleet päällä, niin en tarkoittanut tätä. Can you believe that? Very often Russia sees foreign policy as a zero-sum game. You win, I lose, or vice versa. Suomen ja Venäjän välien kannalta on nimenomaan hyväksi, että lakia ja pelisääntöjä noudatetaan ja toinen toistaan kunnioittamisen periaatteella asioita viedään eteenpäin. When you see an epidemic moving as fastly as this one is, you're going to have to do something. Tyytyväinen olen siinä vaiheessa, kun Alexander Stubb joutuu rikosoikeudelliseen vastuuseen. I'm afraid I'm going to have to leave. Sorry, thank you very much. Sekin pieni pintiö siellä, niin katsota kun Nassi sitä mätsä. Tuu esiin!